Hei ja terveisiä täältä aurinkoisesta Pohjois-Karjalasta. Valitettavasti en voi olla siellä teidän kanssanne viettämässä laatuaikaa. Tässä pitäisi saada kirja valmiiksi 9 päivässä. Se on aika tiukka aikataulu ja ihan näin meidän kesken olen joutunut turvautumaan haamukirjoittajaan. Kyseessä on siis jatkoa viimevuotiselle Hakalle. Kirjan nimi on Laittomat ja se sijoittuu noin 3 vuotta Hakan tapahtumien jälkeen. Pääosissa jatkavat edelleen Marko Pippurinen ja Julia Noussair, mutta hengeltään tämä kirja tulee olemaan jotain aivan muuta. Mutta pitemmittä puhetta annetaan haamukirjoittajalle työn rauha ja ei kun vaan oikein mukavaa päivänjatkoa sinne teille, siellä oikein mukavaa näyttää olevankin. Hei!